Hei, ja täällä tämä ensi-ilta-tunnelma jatkuu. Porukka täällä haastattelee näyttelijöitä. Ja mulla on täällä kolmen roolin esittäjä Petteri Kallonen. Are you listening? Niin, tässä Petteri Kallonen ilmi elävänä ilman roolivaatteita tällä just hetkellä. Mutta hei, hiki on vielä. Hiki on, mutta minkälaiset fiilikset? Tosi hyvä siis. Niin kuin, mulla on tällä hetkellä niin paljon adrenaliinia vielä niin kuin virtaa. Joo, sen että, huomaa muuten. Niin kuin, on niin kuin, täpinöissä ja niin kuin, onnistuu. Ja, tämä oli mun ensimmäinen ihan ensimmäinen ensi-ilta, missä mä oon ollut näyttelijänä. Enkä edes ollut kattomassa ikinä ensi-iltateatteria. Kyllä, niin, juu, etkä ole täälläkään käynyt koskaan kattomassa. Tämä on ihan niin kuin ensimmäinen ja alus. Toki mä oon taas jännitti tänään vähän, mutta kylmetähän tätä. Mä en oikein miten ne jotkut kuihullin mestaruut jossain jääkiekossa, niin mulla on vähän semmoinen fiilis tällä hetkellä, että mä oon ylittänyt itteni. Kyllä. Tietynlainen uusi kokemus saatu ja tästä se kesä vasta alkaa. Kyllä näin on ja toivotellaan tervetulleeksi porukkaa tänne katsomaan. 13.8. asti jatkuu näytökset. Kyllä. Ja siihen mennään innokkaalla fiiliksellä. Mitä sit sä olit näytä ensin siitä? Aivan loistava. Mä en nähnyt sitä kakkososaa, tai siis puoliaan ja jälkeistä osaa en ollut nähnyt aikaisemmin, että mä näin nyt sen vasta ja yleisö nauroi mukana. Tosi paljon oli porukka. En tiedä kuinkahan paljon yhteensä. Mä en ruvennut niitä laskemaan. Joo, ei tää ihan täynnä ollut, mutta aika paljon kuitenkin. Kiitoksia sulle. Kiitos, moi. Yeah. Are you listening? Damn.